Ja kun heräsit, koira oli... Poissa. Minähän sanoin. Se tyyppi oli hiton vaarallisen näköinen. Niin. Tämä tyyppi, joka teki sen hyppypotkun. Voisi sanoa oikeastaan, että kyseessä oli varsinainen hyppy. Potku mies. Kuule, mitäs jos nyt yrittäisit kertoa meille, mitä oikeasti tapahtui? Nyt kun tarkemmin mietin, niin olitte oikeassa. Ei se ihan noin mennyt. Mutta minähän sanoin, että puhelin soi, enkö? Tiedätkö, minä en oikein edes pidä koirista. Kari. Ei mitään ongelmia. Koira on minulla. Kaikki on juuri niin kuin pitääkin. Kai te tiedätte, että me emme koskaan oikeastaan soittaneet teille. Niin tietysti. Kuten sanoin, kyseessä oli väärä numero. Ehkä jonkinlainen häiriölinjassa hahmopuhelu. Koira oli siis varastettu sillä aikaa, kun te vastasitte tähän puheluunne. Ei nyt sanoisi, että varastettu. Luulen, että se on nakertanut tiensä pakoon. Tiedetään. Innottavat pienet, terävät hampaat. Jos aivan rehellisiä ollaan, niin minä edes pidä koirista. Ikinä ei tiedä, mitä niiden suipoissa kallos liikkuu. Luulen, että se on päässyt pitkälle. Sillä on erityisen hyvää mielenlaatu. Kartsaa. Kari. Hei. Vanha kaveri. Me molemmat tiedetään, että se koira ei karannut yhtään mihinkään. Niin, siis. Viisanto varma kertoo, mitä todella tapahtui. Me olimme molemmat ajatumassa vaikeuksiin, minä ja se hemmetin koira. Me emme vaan vielä tienneet sitä. Kuumat paikalle. Eipä kadeli. Koira osaa nälkeä. Vaikka helppohan se muuten on. Lyhyt koira elämä ja... En erityisemmin pidä koirista, mutta... Minun oli tietysti tehtävä välttämätön. Jos haluatte käydä katsomaan sitä paikkaa, niin minä voin kertoa sen teille, että se on tässä aivan lähellä, että jos nyt lähette, niin ei kestä kauaa, niin... Tämä on mennyt jo aivan liian pitkälle. Kuule, Kari. Sinä olet hyvä jätkä. Sinulla on vielä yksi mahdollisuus. Älä nyt hölmöile. Sano nyt, saatana, missä se koira on? Miten näin yksinkertainen keikka voi mennä pieleen? Totuus, sitäkö te haluatte? Tylyt, jämäkät, kovat, tyrvät, faktat. Asioiden tila, niin kuin ne tapahtuvat. No hyvä on. Mitä jos kertoisin, että mitään koiraa ei koskaan ollutkaan? Kaikki oli jotain outoa vedätystä. Tai entä jos sanoisin, että hävisin sen jollekin vedonlyönnissä? Tai mitä jos minä jäin auton alle? Niin, huolimattomia kuskeja kaikkialla. Ja sillä väliin kun minä olin osastolla, niin koira liittyi jonkin kulukoirien laumaan tai johonkin sellaiseen. Sitä paitsi, mitä te oikein luulette?
minä en pidä koirista, enkä tule niitä kanssa toimeen. Ja se koira, se oli varsinainen ongelmatapaus.